Näinkin, toi on tuota seinävalolla. Toi on tota eritessä, mutta... Miten vaan kaikki näyttää kauniilta? Mä en tajua näitä. Mä näytän näistä tapellut joka helposti. Eikö meillä sähköinsinööri tässä paikalla, niin jos hän osaa ratkaista? Tämä on kuulkaan semmoinen asia, diplomi-insinööri, että tässä pääsetään vähän ei, käytännön ongelmia. Varmaan kiertääkin niitä, jos... Ei ne kierry mihinkään, ne navit on kaakossa. Okei. Mistä meni mikä? Ei tänään. Se on kyllä laihia, mä en oikeastaan. Takaran oli kiva ongelma, mutta nyt olisi kyllä ongelma. Eikö tänään soita, että tämä on viimeinen? Tai kyllä. Se on joku asian sovilla. Tämä ei ole kyseessä paljon tätä romantiikkaa, niin se on mitään kautta. Ei, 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 ei
hyvää huomenta vaan, ja viimeinen kierros on alkamassa, ja ihan pieniä asioita tässä ennen kuin aloitetaan. Kierros on tässä yksi vähän isompikin asia, jonka Pentti Rantala tulee sitten kerron puheenjohtaja esittelemään. No voin kertoa, että se on, tämä isompi asia on tämä Karl-Eri Ehman tässä vasemmalla vieressäni. Hän on meidän kerhon mestari ja selvä ennakkosuosikki ensi syksyllä, kun pelataan kerhon sisäistä turnausta. Ja Pentti kertoo sitten vähän lisää kohta, ja sitten Kalle, Pentti ei tänä aamuna avaa kierrosta, vaan Kalle tulee sen tekemään. Ja semmoiset tietoisluontoiset asiat on sellaisia, että jos tarvitsette kyytäjä täältä esimerkiksi Vilppulaan, niin kääntykää meidän järjestäjien puoleen. Me pystymme niitä järjestämään. Ja sitten sellainen asia, että ennen kuin lähdette, niin tuossa on varattu puna ja purkki kaikille, että muistakaa auttaa siitä, jos et ehdi palkinnonjakotilaisuuteen. Ja sitten kolmantena asiana sellainen, että taistelu kärjestä, sitä korkeimmasta kärjestä taitaa olla ohi, mutta sen kärjen tuntumassa käydään erittäin tiukkaa taistelua. Ja ne, jotka jää neljänneksi, viidenneksi ja kuudenneksi, niin ei kannata masentua, nimittäin meillä on järjestäjillä pieni erikoispalkinto heille, jotka tulee sijoille 4, 5 ja 6. Että kannattaa pelata niistäkin sijoista. Ja nyt Pentti, ole hyvä ja voit Kalle kertoa vähän lisää. Niin, mä voin esitellä tosiaan. Meidän kerhomme ikäpresidentin, 86-vuotiaan, diplomi-ekonomi Karl-Eri Ehmalli. Hän on ollut meidän kerhon toiminnassa mukana vuodesta 1950 lähtien täällä Mäntässä. Niin kuin sanottu, on sellainen luottopelaaja hyvillä seluarvoilla. Ja ennen kaikkea hänellä on tämmöinen erikoisuus, hän on kirjassakin ollut hyvin pitkään mukana. Siinä hänen seluvukunsa on 20 paikkeilla. Nyt hän sanoi, että kun tämä meni tähän tietokoneaikaan tämä kirjassa, niin sitten hän on häneltä jäänyt niin kuin vähemmistä. Kalle on halunnut vielä kertoa tässä muutama sana teille omasta puolestaan, että ole hyvä. Ja kiitos, Niin. Tässä en tule kertomaan mitään sen kummempaa kuin että vuonna 1948 seuran kerho perustettiin, työväen kerho lopetti, ja sitten myöskin nämä muut sitten, ja se oli Björn Immonen, joka sitten perusti tämän tavallaan johtava siihen aikaan. Minä nyt puhun sen ihmeempää, että innostus oli heti kärkeen silloin 1940 lopussa, ja Jämsän shakkiseura on ollut meidän rakas vihollinen, voi näin sanoa, että, ja mä luulen, että mä en ole väärässä, jos mä kerron sitä, että se on vanhin seurojen kerhojen välinen ottelu, joka jatkuvasti on keväällä, ne tulevat meille, ja syksyllä menen Jämsään. Että tää on joku pieni huomautus. Ja sitten kertoisin myöskin, että meillä on kerholla oikeastaan yksi uutuus, voi sanoa, joka pelkään, että muilla ei ole. Ja se on lasten opetusta. Tämä meidän puheenjohtaja Rantala on ahkerasti käynyt päiväkodissa, ja 4-6 vuosia tiedetään. Ja se on iloa, kun lapset tulee vastaan
Shakki-setä tulee, shakki-setä tulee. Se on paljon sieltä. Se on, että näin. Ja tässä ei sen ihmeempää. Toivotaan nyt, että nappula pysyy näin, leikisin sanoa, että kuningas on kuningas ja daami on daami. Että ei tässä nyt tule tällaista, mikä nykyään on, että se on hermafrodiita, joka oli tällaista. No niin, leikkiä. Mutta minä julistan viimeisen eli 79 kierroksen alkaneeksi. Olkaa hyvä. Tässä on se hyvä, kun nämä digivalkat ei sovi hyväksy samaa sukupuolta olevaa varia. Vielä ei aina. Thank you.